Lehdistötilaisuus Sotmo Jymy Kempeleen Kiri sarja avattu. Ensimmäinen jakso 2-3, toinen 3-2 Superi Kempeleelle 0-1. Pelinjohtajat eetterissä. Kempeleen pelinjohtaja Petri Pulliainen. Aika kaksijakoista pelaamista tänään kauden avauksessa. Niin, kyllähän minusta tuossa oli, me pelattiin ainakin hyvää peliä molemmilla jaksoilla. Sotkamo hyökkäsi tuohon, tiettiin tuohon hyökkää tuohon toisen jakson alkuun. Alkuun varmasti, mutta me olen tyytyväinen siihen, vaikka Sotkamo sai 3 juoksua siitä, niin me ote ei herpaantunut toisen jakson kertaakaan. Me oltiin koko ajan siinä peli päässä, tai peli päällä oltiin ja päästiin kaksi saatiin siinä, ei saatu sitä kolmatta, mutta erittäin tyytyväinen tuohon ekan jaksokin pelaamiseen, että se oli hyvin tasapainoinen kokonaisuudessaan, just oli tämä peli. Ei tuntunut yhtään siltä, että meitä niinku vietäisiin tuossa pelissä. Ja tuntui, että homma on ihan hyvin hanskassa ja jätkillä kova itseluottamus, niin tiedettiin, että tästä tulee tiukka peli ja vielä tapellaan tiukasta pisteestä. Niin kuin siinä kävikin, että se oli sitten juoksupeli, oli molemmat jaksot. 2 pinnaa mukaan Sotkamosta se varmasti lämmittää näin sarjan alkajaisessa. No joo, ei täältä hirveän paljon meikäläinen ura aikana hakenut pinnoja ja voittoja, niin totta kai tämä lämmittää ja hyvä startti, niin antaa sitten taas uskoa ja uskoa tähän hommaan ja uskon, että meidän itseluottamus kasvaa vielä enemmän. Jos se oli vielä aika hyvässä tapissa äskettäin, niin se on varmasti nyt aika tapissa myös. Ei muuta kuin hyvät asiat mukaan ja onnea tälle tulevalle kaudelle. Joo, kiitoksia. Jymypelijohtaja Joni Komulainen, 5-2-jakoisuus ehkä heijastuu enemmän teidän omaan tekemiseen. 2-3-3-2-0-1, 1 sarjapinna, 2 Kempeleeseen. Minkälaiset kommentit? No ei mun mielestä tämä ollut kaksijakoinen tämä peli ollenkaan. Että kyllä me oltiin tänään luvattoman heikkoja. Tehtiin hirvittävä määrä sellaisia virheitä, mitä ei voittavan pesäpalloon mahu. Eli merkkivirheistä lähti ja semmoisia ihmeellisiä kärpäsiä ja ihmeellisiä ja lähtöjä ja kaikkea mahdollista. Että jotenkin tuntuu, että tämä oli tämmöinen tyypillinen sarja-avaus, että vaikka ollaan pelattu tässä, niin jollakin tavalla se, oliko se sitten ylilatautumista vai mitä se sitten oli tuohon alkuun. Että sillä tavalla oltiin niin varsinkin tuossa sisäpelissä heikkoja. Sitten toki Kempele pelasi hyvän ottelun ja ei sitä helpolla niitä pinnoja saatu. Tiedettiinkin, että tiukka ja tasaväkistä tulee olemaan ja tällä kertaa pyörähti näin ja paljon jää meillä parannettavaa tuleviin otteluihin, jos mennään voittoja ottaa. Sunnuntaina oma jatkuu Pattioille ja siellä on joukkue koventunut ja hurmos päällä, niin tämä varmaan pitää nollata kohtuun nopeaa ja nimenomaan parantaa sillä omalla henkilökohtaisella tekemisellä. Niin, no nollata tai sitten katsoa, että mitä tässä tapahtuu oikeastaan, että sillä tavalla pelit tulee nyt koko ajan nopeasti, että ei edellistä peliä hirveän paljon jäädä miettimään, mutta kyllä meidän pitää käydä vähän läpi, että miksi meillä oli vähän heikohko startti nimenomaan tuon sisäpelin näkökulmasta. Ulkopelihän oli kokonaisuudessaan hyvä, että muutama juttu silläkin tietenkin, mutta niitä aina pelissä tapahtuu. Se on tiukalla tahilla pelata, niin onneksi se on aika mukava paikka parantaa sitten pelaamista siellä Pattioilla, että muuten sieltä ei varmaan tule yhtäkään pinnaa mukaan. Ei muuta kuin kiitoksia tässä vaiheessa, kun lehdistöllä kysyttävää ei ole, niin lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitos.